Morjesta. Arsipaani. Ja upeeta, että sä oot laittanut tämän mun PHL-videon tänne. Halusin sua ihan niin kuin, tiedätkö, kiittää tässä nyt. Ihan näin niin kuin mies miehelle. Ja hienoa, että toi SM-liigakin tossa nyt alkoi. Tiedän vaan, että millä vitun kanavalla sitä nyt kattelisi tuossa, että pitää varmaan tonne ihan, tiedätkö, halliin mennä, mutta täytyy sitä nyt miettiä sitten vielä. Ilveshän voittaa siis, vaikka mä oon oikeastaan KV-miehiä, mutta kuitenkin, ei siinä nyt mitään. Ai niin, sullekin hei tiedoksi, niin uutta settiä on tulossa siis. 7. Nyt kun piti oikein muistella tässä nyt, että 7. lokakuuta, niin uusi biisi, uusi video, siis biisi ja video, siis yhtä aikaa, sanon suoraan niminen, kelaa sitä. Elikkä, mä laitan kaljatkin loppuun. Niin, sanon suoraan, uusi video, uusi tiedätkö, biisi tulossa, niin tonne www.petrinygaard.com. Eli 7. lokakuuta muista se, niin kattelee sieltä sitten, tiedätkö, uutta settiä.